Heips. Siinäpä sitä taas. Syöttö pumppuu levällään. Toi 7-2 leulanti. Se ja VDPA. Oliko se nyt mikään yllätys, että on vähän ruskia jälkeen. Esipaine pumpun pesässä. Ja. Vähän sen tuolla. Joo, tässä nyt kuvakulmaa saa kunnolla. Niin noissa säätimen painoissakin. Säätövipstaakin, sammutin vipu. Pientä pintaruskeutta on havaittavissa. Jotta, mitä tästä voidaan päätellä? Varmaan siellä on vettä ollut hiukan joukossa. En ole vielä avannut tätä esipainepumpun paineventtiilipalettia tosta. Tässähän sit on tää itse nestepää. Täällä on kans ruskia raitaa tuossa noin. Mikä osuu sit tohon pumpun rungon tuohon reikään. Täällä etupään laipas on ruskiaa. Et kyllä tuolla on ollut ihan selkeästi kosteutta. Sitten jos mennään siihen osioon, mitä on kysytty. Mutta mistä edelleenkin sanoit. Ei kannata jokaisen koskea räpeltää ruuvata. VPA syötön säätö. Se on sitten kyllä semmonen omanlaisensa juttu. Silloin kun tämä on tuossa koossa, nestepää tuo rungos paikallaan, niin nämä ruuvit, nehän näkyy tästä sivuluukusta. Ja. Nämä ruuvit kun löysää, siis hiukan vaan löysää. Mä nyt otan tässä se kokonaan irti. Niin täällä on tämmönen syötösäätölevy. Siinä on tommoset epäkeskeiset kolot. Tämänkin asento ei passaa sekoittaa tonne. Toinen vastaava levy on tuolla nestepään tämän iso renkaan toisella puolella. Niin näitä kahta ruuvia kun pikkasen löysää. Ja sitten tämän sivuluukun kautta tätä säätörengasta pyöräyttää. Pumpun pyörimissuuntaan se menee pienemmälle. Ja. Mä sitä nyt tossaan pyöräytettyä.
ja vasten pyörimissuuntaa täältä. Etäisyys kasvaa. Jos mä pistän tän tohon tellinkin ja koittaa katsoa tosta, saanko mä sitten jotain. Edelleenkin korostan. Älkää perkele menkö ropaamaan, jolle te tiedä mitä teette. Eikä tämäkään video nyt ole semmonen. Niin tässä näkyy nyt, verran kun tuo lamppu heikkii silmiin. Syötty pienemmälle, isommalle. Ja tuo noin. Niin tässä on sitten semmonen juttu, että kun tää on nää ruuvit kasas, ruuvien päät näkyy tuolta reiästä. Niin. Tää on sitten hyvinkin tarkka herkkä. Mä oon vetänyt tänne. Tuskin se nyt siinä näkyy. Merkkiviivat tähän säätölevyyn, että missä asennossa se on, kun täällä tätä levyä kierrauttamalla tosiaan tämä sieltä tuo. Mäntien liikevara täältä näin. Kun se on nyt, jos mä nyt otan sen tosta noin pois, toin. Niin täällä on tällaiset painirulla-elementit. Ja näiden alla tuolla on itse syöttöelementti. Niitäkin on sitten eri pumpputyypeissä, pumppumalleissa eri kokoisia. Isompaa ja pienempää nestepäätä niin sanotusti. Niin eri kokoisiin moottoreihin, eri teholuokkiin. Ja näiden asentoa ei saa sekoittaa. Sitten menee jako puolen kierrosta pieleen. Mutta tosiaan niin periaatteessa ihan niin, että pumppu kun on koossa, sivuluukku auki, 12-kulmanen 8 milliä vai sopii tuohon, tai 5-16. Ruuvi pikkasen löysään, pyöräyttää moottori yksi kierros, toinen ruuvi löysään. Ja sitten täällä on tämmöinen pieni hahlo tuolla levyssä. Siitä ihan joku, mitä mä nyt sanoisin. Siis tuo kolo tos noin. Ensin ottaa tuolla puolelta auki, sitten tällä puolelta löysään tämän pultin. Ja tosta noin sitten meisselin kanssa kampee
pikkasen suuntaan toiseen. 0,5 miljoo jo aika paljon. Meinaan sieltä tulee kyllä sit aika äkkiä siitä 590 verkusta mä taisin pyöreästi millin verran pyöräyttää tota levyä. Ja se rupesi sitten jo vapaarina savuuttamaan. Niin. Tota levyä tuolla kääntämällä. Syöttö lisääntyy ja pienenee. Mutta silti korostan sitä, että älkää suotta ropakko. Välttämättä. Jos ropaatte, niin se on omalla vastuulla. Se ei ole sitä kenenkään muun. Kenenkään muun syyko oma vika. Eli pyörimissuuntaan tämä kehä kutistuu vasten pyörimissuuntaa. Tämä kehältä liikerata kasvaa. Mutta siinä on sitten sekin vielä, että kun syöttöä lisätään, jakajapumpus ruiskutusennakko muuttuu aikaisemmalle. Eli periaatteessa pumpun ajoitusta voi tarvita kääntää myöhäisemmälle, kun sitten taas rivipumpus ruiskutusaika pitenee loppupäästä, kun jakajapumpus se pitenee alkupäästä. Että. Silleen, mutta silti edelleen korostan sitä. Älkää perkele lapsukaiset menkö koskemaan, jolle tiedä mitä teette. Eipä mulla tähän muuta sitten taas. Pallaa taas asioihin. Se on morjesta.